Svetsillahan on se tilanne, että hänen pitää myöskin saada tulos, jos hän aikoo tässä vielä leikissä mukana pysyä. Se tulos ei nyt ole ihan vaatimaton kyllä sinne loikia pitää. Ja kyllä loikitaankin. Ja valkoinen lippu. Nyt on pitkä hyppy, nyt on nimittäin maailmanennätys todella lähellä. Pitää muistaa siis, että Anna Birjukovan maailmanennätys on 15.09. Hän on ainoa nainen maailmassa, joka on hypännyt ulkona yli 15 metrin ja ei osu askel edes kunnolla kohdalleen, mutta Gravets pomppii tosi komeasti. Tuohan on maailmanennätys, jos ei tulta ole liikaa. Ja niin kuin näette, Inessa Gravets tempaisee 15.50. Uusi kertakaikkisen komea maailmanennätys. 41 sentillä hän parantaa Anna Birjukovan ennätystä.